Lennu, nyt lähti pyöriin. Esitteli itse, sitten mä kysyn kysymyksen. Mun nimi on Vilhelm Lehto. Mä oon myynnin ammattilaisten kouluttaja ja yksi perustajajäsenistä. Vilhelm, jos sulle tulee ihminen, kuka kertoo, että mua pelottaa epäonnistuminen. Mä koen, että Mä sanon sille, että pelko on perkeleestä, jos mä uskallan sanoa. Riippuu tietenkin ihmisestä. Mutta niin mä koen. Mä koen, että jos sä pelkäät, niin se on perkeleestä. Pelko on se asia, mikä rajoittaa ihmisiä. Ihmisillä on omat unelmat ja haaveet, mitä ne haluaa toteuttaa, mutta ne ei uskalla toteuttaa vaan siksi, että ne miettii, mitä muut ajattelee. Ja miettii sitä, kun ne tietää, että joku asia on vaikka, tai musta tuntuu itsekin välissä, että jos mä tiedän, että joku asia on mulle niin hyvä, että se on mulle niin tosi hyvä juttu, että mä haluan ihan oikeasti koko sydämestäni niin haluan toteuttaa se, niin kun mä tiedän, miten hyvä se juttu on, niin mä jätän tekemättä sen jutun vaan pelkästään sen takia, että kun mä tiedän jo, että miten hyvältä se tuntuisi, mä pystyn kuvittelemaan sen, niin mä en uskalla aloittaa sitä, kun mä pelkään, että mä epäonnistun. Entäs jos mä epäonnistun, niin mä en saakaan sitä mun unelmaa. Mä mieluummin pidän elossa sen mun unelmani siinä asiassa, kuin se, että mä lähden tavoittelemaan sitä ja sitten mahdollisesti epäonnistun siinä kohtaa. Miksi? Miksi? Niin miksi? Se on se pelko, se epäonnistumisen pelko siellä takana, mikä tekee sen. Minkälaisia avaimia sulla olisi sitten, että sinä itse kun kerrot nyt esimerkkinä, että sä lähtisit tavoittelemaan sitä unelmaa? Joo. Miten sä uskallat lähteä? Siksi, koska mä tiedän sen, että kun me eletään täällä vaan kerran ja meidän elämällä on oikeasti tarkoitus ja se, että kun me ollaan synnytty tänne, niin meidän tarkoitus on toteuttaa niitä unelmia, mitkä meidän sisällä on. Niin mä en ainakaan halua ajatella niin, että mä eläisin tämän mun elämäni niin, että mä en pyrkisi toteuttaa niitä unelmia. Voi olla, että mä yritän toteuttaa mun unelmani, mutta jos en mä pysty tekemään sitä ja mä epäonnistun, niin sitten mä epäonnistun. Mä koen sen tänä päivänä, mä koen sen niin, että on, ja toivon, että jatkossakin oikeasti, niin mä koen sen niin, että on parempi yrittää toteuttaa unelmaa ja epäonnistua siinä oikeasti ihan totaalisesti ja nolata itsensä ja niin kuin päätyy vaikka johonkin tosi huonoon tilanteeseen, niin kuin tästäkin huonompaan tilanteeseen kuin se, että mä tyydyn tähän tasolle, mikä ei ole se, mihin mut on niin kuin luotu ja mitä varten mä elän täällä. Et mä haluan toteuttaa mun unelmat ja mä haluan tehdä niitä asioita, että mä oikeasti saavutan ne. Mä uskon, että mä pystyn tekemään sen. Se voi olla, että mä en onnistu, mutta mä uskon, että mä onnistun.